Moro! Ja tällä kertaa on sitten vähän pieni päivitys tuohon meidän venehommiin. Tässä nyt näkyy yksi iso homma, mikä on menossa. Ja meillä on toi Marino tuolla noin kuivilla ja siitä on purettu nyt toi steijerin moottori pois. Ja odottaa tässä pieniä huoltotoimenpiteitä, että mulla on siihen uusi vetolevy tai mikä nyt kummikytkin onkaan, niin se pitää vaihtaa tähän steijeriin nyt ainakin ennen kuin se menee sitten bellaa. Ja voitaisiin sitten lähteä katsoa tonne veneeseen, että mitä on edessä ja vähän kertoo, että minkälaisia suunnitelmia siinä veneen kanssa on. Mennään kurkkaamaan. Ennen kuin hypätään tuonne Marinoon, niin tässä on tällainen 80 jammu odottaa huoltoa. Remminvaihtoa, öljynvaihtoa ja tulpanvaihtoa, jos se on sellaista, niin yhden tutun venen, niin tehdään siihen huoltoa. Ja joo, mennään katsoa tuota Marinoa, mitä oltiin menossa katsoa. Niin, se Marinon taival meidän kanssa loppuu samalla tavalla kuin alkoikin, eli tää lähtee myyntiin ilman tekniikkaa. Ja mä oonkin täältä ollaan aika paljon jo niinku tollaista irtokamat on viety kaikki pois ja sitten mulla on vielä mittaristot ja ohjaussysteemit ja tällaiset purkamatta, että nää siirtyy koneen mukana uuteen veneeseen, kun mä myyn Volvon kanssa sitten ton sen hydrauliohjauksen bellasta ja kaikki. Tässä on sellainen, mikä jää varmaankin, tää Seastarin hallintalaite, koska tää ei sovi sit taas bellaa, kun siinä pitää olla se konsolimallinen, niin täytyy sellainen hommaa sitten vaan tilalle. Voisi tietty kokeilla, että sopisiko tää siihen pulpetin kylkeen, mutta katsotaan nyt. Tuskin otan mukaan. Ja täällä on nyt kaikki niinku kunnossa ja muuta kuin jollekin vaan sisustaa uudestaan. Ja konehuone on tyhjillään. Mulla on vielä purkamatta tosta toi kilpi ja ohjaussysteemit pois, että ne täytyy tossa ruuvailla nyt vielä, kun on hyvät kelit, että ne on. Se syksy tulee nopeasti ja sit kun on loskakelit, niin täällä ei kyllä viihdy kovin kauaa kerrallaan. Että ne täytyy ottaa sitten pois. Aika valmishan tää olisi jollekin vaikka V8 tai V6, että täällä olisi vaan muuta kuin heittää kone sisään ja täyttää ajoa. Mercruiserin vetolaitereikä. Siinä jos haluaa, niin voi leipoa vähän korkeammalle reijän tai kova kaveri ottaa ja tekee tähän kaukalon ja tekee perämoottorikonversion. Se olisi tässä veneessä aika helppoa, kun tässä on tämä kaukalo tässä näin, niin tää olisi helppo kuiduttaa umpeen ja tehdä ihan kiinteä tai niinku ihan perälauta tuohon noin, että laskee vaan tätä reikää, tekee tänne vaan seinät. Tää on nimittäin just sopiva levyinen tää konehuoneen reikä siihen. Kävi mielessä itsekin, että olisiko hommannut joku 250 sen Veradon ja heittänyt kopin mäkeä ja tehnyt vaan joku pienen lipan tuohon tuulilasiksi ja lähtenyt ajelee pokeruneja tällaisella vanhalla Marinolla, mutta ehkä nyt ei kuitenkaan. Ei ole ihan sellaiseen leikkiin varaa. Semmonen. Tää nyt sit ilmestyy myyntiin, kunhan mä saan täältä kaikki noin merkkarin vetolaitteeseen liittyvät vehkeet purettuu ja penkit jää. Sisustaan on toi yksi pikku puuttuva ovi, mikä meillä ei ollut koskaan paikallaan, kun se on pikkasen korkeeton EVA-tiikin kanssa, niin siitä pitäisi vähän höylätä pois alareunasta, että se sopii paikalleen. Saataan jopa tehdä sen tässä näin syksyllä vielä. Maasähkökeskus jää. Tankki jää. Et ei tää on niinku muuta kuin tekniikkaa vaille käyttökunnossa. Ja kun on hyvä pressu ja kaikki, niin tämmönen.
semmoisia projekteja ne on tällä kertaa. Ja nyt täytyy sanoa, että kyllä tämä, jos syksy on näin lämmin vielä, niin ei ole kyllä kiire Bellaa hakea kotiin, mutta sitten taas samalla on kiire hakea kotiin se, että pääsee purkaa moottori pois siitä. Ja sitten leipoa sitä uutta peräpeiliä siihen, että saadaan toi Volvo-pentareikä umpeen ja toi Mercruiserin Bravo-vetolaitteen reikä tilalle. Ja sitten vielä mä nostan sitä X-korkeutta vähän sen, että me saadaan loiske kautta antikavitaatiolevy sieltä veden pinnan alta pois, kun siinä on vielä porras siinä ennen peräpeiliä, sellainen 10-15 senttiä, mä en ole tarkkaan mitannut, niin se vähän nostattaa perävetolaitteen sitä asennuskorkeutta sitten. Ja muutenkin siinä on tuuman saa nostaa ihan tehtaan speksien mukaan, niin mä taidan nostaa just sen tuuman verran. Ja sillä saadaan sinne 30 solmun paremmalle puolelle ehkä vähän suorituskykyä, että muuhun se ei oikeastaan sitten vaikuta. Et mutkissa saattaa alkaa kavitoimaan sitten, jos oikein tiukkoja mutkia tekee, mutta eipä se tuollaisella matkaveneellä ole tullut tehtyä kauhean kireitä ja tiukkia kaarteita, että harvemmin tulee kurvailtua. Et sitten ihan huvikseen ja hupikruisailuksi tulee sitten kurvailtua tiukkoja mutkia, mutta ei kyllä tuollainen Bravo 3 ihan herkästi kavitoi. Se pitää kyllä hyvin. Bravo 1, kyllä sen mä sain kavitoimaan silloin, kun mä kokeilin sitä tuossa Marinossa sitten. Mut joo, jos tykkäsit tästä lyhyestä päivityksestä, niin en muuta kuin peukkuu videolle ja kanavatilaukseen, niin varmaan pääsit näkemään sitten, että miten Bella-projekti edistyy ja ketä onnekas saa sitten tuosta halvalla itselleen rungon, että ei montaa tonnia kyllä tarvi maksaa, jos tuollainen Marino 2.3 kiinnostaa. Mutta joo, ei siinä mitään. Muista tilaa kanava ja seuraava kerta. Se on moro!